ensimmäinen tapa. Aloitetaan sillä, että tehdään vetosolmu tähän langan päätyyn. Ja tässä ei tosiaan tarvikaan sitten juurikaan sitä häntälankaa tähän hommaan. Ja aloitetaan siitä, että teet tämmöisen lenkin sun peukalon läpi. Eli peukalon yli ja tuolta lanka kyytiin. Näin. Peukalon yli, lanka kyytiin. Peukalon yli. Ja tähän tulee siis tää lenkki tähän puikolle. Ja kun me kiristetään, niin tää lenkki lukitsee tän sun langan tonne väliin. Näin. Ja siitä tulee silmukka. Tosi näppärä tapa silloin, kun esimerkiksi pitää keskelle työtä luoda silmukoita. Tämä on superhelppo ja simppeli tapa silmukoiden luomiseen. Seuraavaksi katsotaan, miten silmukat voidaan luoda neuloin. Eli taas aloitetaan siitä, että tehdään vetosolmu tähän langan päätyyn. Ei tarvita pitkää häntälankaa. Asetetaan vetosolmu tuohon puikolle. Ja sitten lähdetäänkin neulomaan. Eli nyt me otetaan toinen puikko kyytiin. Neulotaan tämä silmukka. Ja nyt ei tiputeta tätä, vaan nostetaan se takaisin tähän puikolle. Näin. Siinä meillä on 2 silmukkaa ja jatketaan neulomista. 3, 4, 5, 6. Näin. Eli neulomalla luodaan ne silmukat. Kolmantena se kaikista perinteisin aloitus, eli ristiin luominen. Ja tässä tarvitaan häntälankaa. Vinkki siihen, että miten sä arvioit sen häntälangan määrän, on se, että kun mä teen tämän näin, että mä lukitsen tämän langan ensin tähän mun etusormelle, että se pysyy siinä lukossa, että se ei lähde siitä luistamaan. Ja kun tämän langan pyöräyttää kerran tästä sormien ympäri, näin sormet voi pitää vähän harallaan, niin kuin sanoisit käsipäivää jollekin. Kun tämä lanka menee kerran tästä sun kämmenen ympäri, niin tässä on lankaa nyt 10 silmukalle. Eli jos mun pitäisi luoda 20 silmukkaa, mä pyöräyttäisin 10, 20. Vastaavasti 30, 40, 50, kuinka paljon sä tarvitkaan. Mutta siis ristiin luominen, eli tähän me tarvitaan sitä häntälankaa. Voit aloittaa tämän sillä lailla, että teet sen perinteisen vetosolmun tähän langalle. Sä et myöskään välttämättä tarvitse sitä vetosolmua. Sä voit tehdä niin, että otat ensin tämän langan. Tämä häntälanka on suhun päin ja sitten tuo keralta tuleva lanka on susta poispäin. Ja sama aloitus niin kuin ristiin luomisessa, et vielä käännä tätä kättä ympäri, vaan pidät sen käden näin päin. Ja painat ja käännät. Tässä on sun ensimmäinen silmukka. Ei tarvitse tehdä vetosolmua. Paina ja käännä. Siinä on sun eka silmukka. Ja sitten otettiin tämä asento, eli aloitus on tämä, sitten käännetäänkin kämmen ympäri. Ja nyt luupista sisään, voimin lanka, päästä peukalo, kiristä. Palaa asentoon. Täältä sisälle, voimin lanka, päästä peukalo, kiristä. Sisään, vedä, kiristä. Sisään, vedä, kiristä. Tämä on se ehkä yleisin tapa luoda niitä silmukoita ja se, mikä myöskin siellä koulussa usein opetetaan, mutta ei todellakaan se ainoa oikea tapa, vaan tapoja on monia. Tämä on ihan hyvä tyyli luoda näitä silmukoita. Tästä aloituksesta saattaa tulla pikkasen kireä silloin, kun sulla on yksi puikko, mille sä luot ne silmukat. Varsinkin jos sulla on ongelma se, että sun käsiala on napakkaa, niin silloin mä suosittelin sinne, että luotkin ne silmukat 2 puikolle. Eli otat 2 puikkoa rinnakkain. Sama juttu kuin äsken. Lähdetään liikkeelle siitä, että
Ihan niin kuin se yhdenkin puikon kanssa. Paina ja kierrä. Ensimmäinen silmukka on siinä. Ja sitten lähtee. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sitten kun sä oot luonut haluamas määrän silmukoita, nappaa tämän toisen puikon tästä pois. Ja nyt niin kuin huomaat, niin tästä aloituksesta tulee paljon joustavampi. Ja sitten vaan lähdettäisiin neulomaan. Seuraavana italialainen aloitus tarkoittaa siis sitä, että lähdetään saman tien luomaan niitä silmukoita joustinneuleena. Eli luodaan vuoron perään oikeita ja nurjia silmukoita. Aloitetaan joko sillä vetosolmulla tai sitten sillä, että paina ja pyöräytä. Ja siinä olisi meidän ensimmäinen silmukka. Ensimmäinen silmukka on oikea ja sitten lähdetään vuoron perään tekemään oikeita ja nurjia silmukoita. Ja nyt tuo on pyöräytetty tuohon ja sitten seuraavaksi me tehdään nurjasilmukka. Mennään ali, työnnät alta. Ja nyt tuohon tulee toi poikkilanka, huomaatko? Eli nurjasilmukka. Sitten oikea silmukka mennään alta, poimit, oikea, nurja tältä puolelta, nurja, oikea, nurja, oikea, nurja, oikea, nurja, oikein, nurin, oikein, nurin, oikein, nurin. Noin. Sitten me tehdään tähän muutama valmisteleva kerros, eli ennen kuin sä yhdistät tämän työn suljetuksi neuleeksi, niin pitää tehdä pari valmistelevaa kerrosta tälle työlle. Eli vaikka tekisit suljettua neuletta, niin neulotaan muutama kerros tällä lailla tasossa. Nyt kun se sun haluamas määrä silmukoita on luotu, niin käännä työ ympäri. Näin. Lukitse tämä häntälanka, tämä sun eka oikea silmukka on nyt aika löysä, kuten huomaat, niin sen takia tämä häntälanka kannattaa lukita vaikka tänne pikkurilliin. Pyöräyttelet sitä sieltä ympäri muutaman kerran, niin se jää sinne lukkoon, niin se ensimmäinen silmukka ei lähde siitä valumaan. Ja tässä on meidän työlanka. Sitten me valmistellaan tämä sillä lailla, että me ensimmäisellä kerroksella neulotaan oikeat ja nostetaan nurjat. Eli neulo oikein. Sitten kun me tullaan nurjan kohdalle, niin tuotkin tämän sun työlangan tähän työn etupuolelle. Ja nosta tuolta takaa sen nurjan silmukan. Palauta lankatyön taakse. Neulo oikein. Tuo lanka eteen. Nosta se nurjasilmukka tuolta takaa. Eli tämä työlanka kulkee tuon silmukan etupuolelta. Neulo. Nosta. Neulo. Nosta. Neulo. Nosta. Neulo. Nosta. Neulo. Nosta. Nyt tapahtuu asioita täällä. Mitä tapahtui? Noin. Mihin me jäätiin? Me jäätiin siihen nosta. Neulo. Ja viimeinen olisi nosto, joten tuodaan se lanka tuohon eteen ja pyöräytetään tämä lanka tältä reunan ympäri. Sitten tehdään vielä toinen kerros, mennään takaisinpäin. Ja nyt sama juttu, eli oikeet me neulotaan, nurjat nostetaan niin, että lanka on tällä puolella tätä työtä. Neulo,
nosta, neulo, nosta, neulo, nosta, neulo, nosta, neulo, nosta, neulo, nosta, neulo, nosta. Käännytään ympäri ja nyt me ollaan tehty pari valmistelevaa kerrosta tähän. Tästä aloituksesta tulee ihan todella nätti. Tästä reunasta tulee semmoinen, että se näyttää tavallaan siltä, kun ne silmukat olisi luotu tyhjästä. Tähän ei tule sellaista aloitusreunaa, vaan tosi nätti joustava reuna. Ja nyt sitten, jos me lähdettäisiin tekemään sitä suljettua neuletta tai tasoneuletta, niin noiden 2 valmistelevan kerroksen jälkeen me voidaan lähteä neuloa perinteisesti sitä oikeaa ja nurjaa. Eli sitten tästä mentäisiin, helpommin sanottu kuin tehty, tälleen kameran läpi neulottuna, oikea, nurja, oikea, nurja, oikein, nurin, oikein, nurin. Näin. Muutama silmukka vielä. Noin. Ja siinä meillä on 1 oikein, 1 nurin joustinneule aloitus. Joustava kiva alku ja niin kuin huomaatte, niin noi silmukat syntyy kuin tyhjästä. Ei tule sellaista perinteistä aloitusreunaa tähän työhön. Tässä välissä mulle tulikin mieleen sit vielä sellainen kuin kaapelialoitus, mikä muistuttaa aika paljon sitä neulojen aloittamista, mutta se luo siihen sellaisen kierteisen kaapelireunan sinne alaosioon. Ja aloitetaan taas sillä, että tehdään vetosolmu. Ja sitten, niin kuin muistatte siinä neulojen luodessa, niin tässä oli meidän ensimmäinen silmukka ja sitten me lähdettiin vaan neulomaan näitä silmukoita. Ja ensimmäinen, noin, neulotaan, nostetaan puikolle. Nyt silloin kun me luotiin neuloen näitä silmukoita, niin mehän mentiin tosiaan tästä silmukasta sisälle ja neulottiin se, mutta nyt tehdäänkin niin, että laitapa se puikko tästä 2 silmukan välistä. Nappaa täältä sen langan, nostat puikolle. Taas metkin silmukoiden välistä sisään, nappaa lanka, vie se puikolle. Pikkasen kiristät, että siitä tulee sopivan täpäkkä, mutta ei pidä liikaa kiristää, muuten se aloitusreuna kirraa. Puikolle, silmukoiden välistä, puikolle, silmukoiden välistä. Eli hyvin samantyyppinen niin kuin se neuloen tehty aloitus, mutta ihan pienellä twistillä, jolloin saadaan myös pieni twisti siihen aloitusreunaan. Jos mä vielä tästä muutaman teen. Noin. Tässä näkyy, huomaatteko, tulee tosi nätti tämmönen pyöreä vähän niin kuin kaapeli tuonne aloitusreunaan. Tää on aika täpäkkä aloitus. Tämänkin voi tehdä sillä 2 puikolla, eli pitää 2 puikkoa tuossa rinnakkain ja luo siihen, niin saa vähän lisää joustavuutta siihen aloitusreunaan ja muistaa sitten sen, että tosiaan, että ei kiristää liikaa niitä silmukoita. Mutta tässä olisi tämmöinen kaapelialoitus. No niin, seuraavana vuorossa turkkilainen aloitus. Sopii, kun teet pyöräpuikoilla esimerkiksi varpaita kärjestä aloittain, eli varpaista varteen. Sanoinko mä, että teet varpaita? Teet sukkia varpaista varteen, tai pipoa, mitä aloitat sieltä ylhäältä päin. Sopii siis sellaisiin töihin. Ja tämä on niin yksinkertainen, että tämä on jopa ehkä omalla tavallaan pelottava tämä. Aloitetaan siitä, että teet vetosolmun.
otat sun pyöräpuikot rinnakkain tähän käteen. Asetetaan se silmukka tonne taimaiselle puikolle. Tätä sun vetosolmua, niin vaikka mä äsken kutsuin sitä silmukaksi, mutta me ei lasketa sitä silmukaksi ollenkaan. Ja sitten me lähdetään vaan pyörittää tätä lankaa näiden kahden puikon ympäri. Ja nyt sä pyöräytät tästä kahden puikon ympäri puolet siitä määrästä, kuinka monta silmukkaa sun pitää luoda. Eli jos mun pitäisi luoda yhteensä 20 silmukkaa, niin mä menen tästä 10 kertaa ympäri. Kas näin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Padapim, padapum. Käännetään tämä työ ympäri. Ja sitten niin kuin Magic Loop-tekniikassa lähdetään neulomaan tätä meidän nyt kuviteltua sukan kärkeä tässä. Eli vedetään tämä alempi puikko täältä pois. Ja sitten neulotaan oikein, näin. Tämä on oikeasti niin yksinkertainen, että tämä jopa niin kuin lyö vasten logiikkaa, että miten näin simppeli juttu voi toimia tällä tavalla. Ja tästä tosiaan neulotaan nämä kaikki. Noin. Ja sitten ne on neulottu. Käännytään ympäri ja asetellaan taas nämä puikot tänne paikalleen. Eikös niin, ne jotka on ollut mun luuppauskurssilla, niin muistaa tämän turva-asennon. Ja nyt tuossa ylemmällä puikolla onkin nyt ensimmäisenä se meidän vetosolmu, mikä me tehtiin siinä aluksi, mitä ei laskettu silmukaksi. Eli sen sä voit tiputtaa sitä puikolta, sillä me ei tehdä yhtään mitään. Otetaan tuolta työlanka ja jatketaan neulomista oikein. Pam, pam, näin. Ja kuinka ollakaan meidän kuvitellun sukkamme kärjen silmukat on luotu ja tehty. Siitä tulee super nätti aloitus ja edelleen en voi olla toistamatta sitä, että näin yksinkertaisella tavalla ei tarvitse miettiä mitään Judy's Magic Cast On tai miten niitä lankoja nyt pyöritellään niiden puikkojen ympäri, vaan yksinkertaisesti vaan teet vetosolmun siihen alkuun, pyörität sen langan siitä kahden puikon ympäri ja sit vaan lähdet neulomaan. Loppuun kuningasvinkki väliaikaiseen aloitukseen. Ja väliaikainen aloitushan tarkoittaa sitä, että luodaan silmukat niin, että sä pystyisit jatkamaan sun työtä sieltä toisesta suunnasta. Eli tässä esimerkiksi, jos olisi tämä aloitusreuna, niin tässä olisi valmiiksi silmukat apulangalla tai kaapelilla tai tuollaisella jollain välineellä, että sitten kun tämä itse työ on tehty, niin tässä sulla olisi valmiiksi silmukat, mitkä sä poimit kyytiin ja jatkat neulomista tohon suuntaan niin, että siitä tulee saumattoman näköinen. Sopii esimerkiksi puseroiden kauluksiin tämmöinen väliaikainen aloitus, jos on niin, että sä neulot ensin sen puseron ja sitten sitä kaulusta ylöspäin jotenkin nätillä tavalla. Niin silloin ei tarvitse lähteä täältä erikseen poimimaan niitä silmukoita, vaan on niin sanotusti luotuna valmiiksi ne silmukat jo siihen toiseen suuntaan menemiselle. Tähän on paljon erilaisia tapoja. Jotkut käyttää sitä, että ne virkkaa aloitusreunan, lähtee sitten neulomaan ja kun se varsinainen työ on neulottu, niin se virkattu aloitusreuna puretaan siitä ja sitten poimitaan ne silmukat. Mutta mun kuningasvinkki on se, että muistellaanpa sitä meidän turkkilaista aloitusta. Nyt silloin kun me tehtiin sitä turkkilaista aloitusta, niin mä sanoin, että se pätee esimerkiksi niihin sukan kärkiin, mutta sä pystyt hyödyntämään sitä turkkilaista aloitusta myös väliaikaisessa aloituksessa. Eli teet sitten sukkapuikoilla, pyöräpuikoilla, millä nyt teetkään, sä tarvitset sen sun varsinaisen puikon, millä sä lähdet työskentelemään. Ja sit sä tarvitset kaapelin. Ja aloitetaan siitä, että tehtiin se vetosolmu, ihan niin kuin siinä turkkilaisessa aloituksessa, kuten muistat. Ja sitten asetetaan tämä vetosolmu tänne
kaapelille. Ja nyt ne meidän väliaikaisen aloituksen silmukat, ne mitkä jää odottamaan sitä myöhempää varten, niin ne luodaan tälle kaapelille ja sen takia asetetaan tämä vetosolmu tähän. Ja nyt ei kannata sitä vetosolmua ihan hirveän tiukaksi vetää, koska sun pitää mahtua sitten kuljettaa sitä vetosolmua täältä tuohon puikollekin. Ja nämä vaihtokaapelit on siitä hyvät, että kun näihin on niitä stoppareita päähän, niin sitten kun ollaan luotu ne silmukat, niin ne stopparit voi laittaa siihen. Eli meillä on kaapeli, sitten otetaan se meidän puikko ja lähdetään pyörittämään sitä lankaa ympäri, ihan niin kuin siinä turkkilaisessa aloituksessa. Tehdään nyt taas vaikka se 10 silmukkaa. Eli nyt jos mä haluaisin tähän työhön luoda 20 silmukkaa, niin mennäänkin nyt siis se 20 kertaa ympäri. Ja vastaavasti se sama määrä silmukoita jää odottaa tälle kaapelille. Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mä teen tähän mallityöhön nyt 10 silmukkaa. Näin. Ja sitten aivan niin kuin turkkilaisessa käännyttiin ympäri. Ja nyt mä voisin tästä lähteä neulomaan joko tasona tai yhdistää tämän sitten suljetuksi neuleeksi näitä mun varsinaisia silmukoita. Näin. Täältä neulotaan. Ja tonne kaapelille on nyt tällä turkkilaisella aloitustyylillä luotu odottamaan ne silmukat, mihin palataan sitten, kun tämä varsinainen työ on valmistunut. Eli tästä nyt sitten neulottaisiin menemään. Jos olisin luonut tarpeeksi paljon silmukoita, niin tämänhän voi yhdistää suljetuksi neuleeksi ja lähteä neulomaan tästä suljettua neuletta ja sen silmukat odottaa tällä toisella kaapelilla. Noin, tässä on nyt tämä meidän kuvitteellinen työ neulottu loppuun. Sittenpä vaan kääntyisin ympäri. Täällä on tämä meidän aloitusreuna. Silmukat on siinä valmiina. Laittaisin toki tähän kaapelin puikot kiinni. Poistetaan tuosta toi vetosolmu ja sitten lähdetään neulomaan sitä kaulusta tai reunaa tai minkä nyt haluaakaan siihen paitaan tai sukkaan tai mikä se työ sitten ikinä onkaan.